Tuomarien kirja, kappale yksi. Joosuan kuoleman jälkeen israelilaiset kysyivät herralta ja sanoivat, kenen meistä on ensiksi lähetettävä kaanaanilaisia vastaan, sotimaan heitä vastaan? Herra vastasi, Juuda lähteköön, katso, minä annan maan hänen käsinsä. Niin Juuda sanoi veljellensä Simeonille, Lähde minun kanssani minun arpaosaani ja sotikaamme kananilaisia vastaan, niin minäkin tulen sinun kanssasi sinun arpaosaasi. Niin on lähti hänen kanssaan. Ja Juuda lähti, ja Herra antoi kananilaiset ja persiläiset heidän käsiinsä, ja he voittivat heidät pesekissä, kymmenen tuhatta miestä. Ja he kohtasivat Adonipesekin pesekin pesekissä, ja taistelivat häntä vastaan, ja voittivat kananilaiset ja persiläiset. Ja Adonni Pesek pakeni, mutta he ajoivat häntä takaa ja ottivat hänet kiinni ja hakkasivat häneltä peukalot ja isot varpaat. Silloin Adonni Pesek sanoi, Seitsemänkymmentä kuningasta, joilta oli hakattu peukalot ja isot varpaat, kokosi muruja minun pöytäni alta. Niin kuin minä olen tehnyt, niin on Jumala minulle maksanut. Ja he veivät hänet Jerusalemiin ja siellä hän kuoli. Ja Juudan miehet ryhtyivät taisteluun Jerusalemia vastaan, ja valloittivat sen, ja surmasivat miekan terällä sen asukkaat, ja pistivät kaupungin tuleen. Sen jälkeen Juudan miehet laskeutuivat sotimaan niitä kaananilaisia vastaan, jotka asuvat vuoristossa, Etelämaassa ja Alankomaassa. Niin Juuda meni niitä kaanaanilaisia vastaan, jotka asuivat Hebronissa, Hebronin nimi oli muinoin kirjat Arpa, ja he voittivat Seesain, Ahimanin ja Talmain. Sieltä hän meni Debirin asukkaita vastaan. Debirin nimi oli muinoin kirjat Sefer, ja Kaalep sanoi, Joka voittaa ja valloittaa kirjat Seferin, sille minä annan tyttäreni Aksan vaimoksi. Niin Otniel, Keenaan, Kaalepin nuoremman veljen poika, valloitti sen, ja hän antoi tälle tyttärensä Aksa vaimoksi. Ja kun Aksa tuli, niin hän yllytti miestänsä, että tämä pyytäisi hänen isältään peltomaata, ja Aksa pudottautui selästä maahan. Silloin Kaaleb sanoi hänelle, Mikä sinun on? Niin hän vastasi hänelle, Anna minulle jäähyväislahja, sillä sinä olet näyttänyt minut kuivaan maahan. Anna siis minulle Vesi lähteitä! Silloin Kaaleb antoi hänelle ylälähteet ja alalähteet. Ja kieniläisen Mooseksen ape jälkeläiset olivat lähteneet palmukaupungista Juudan jälkeläisten kanssa Juudan erämaahan, puolelle Aradia. He menivät ja asettuivat sikäläisen kanssa sekaan. Mutta Juuda meni veljensä Simeonin kanssa, ja he voittivat kaananilaiset, jotka asuivat Sefadissa, ja he vihkivät kaupungin tuhon omaksi ja kutsuivat sen Hormaksi. Ja Juuda valloitti Kassan alueineen, Askelonin alueineen ja Ekronin alueineen. Ja Herra oli Juudan kanssa niin, että hän sai haltuunsa vuoriston, sillä hän ei kyennyt karkoittamaan niitä, jotka asuivat tasangolla, koska heillä oli raudotettuja sotavaunuja. Ja he antoivat Kaalepille Hebronin niin kuin Mooses oli puhunut, ja hän karkoitti sieltä ne kolme anakilaista. Mutta benjaminilaiset eivät karkoittaneet jepusilaisia, jotka asuivat Jerusalemissa, ja niin jepusilaiset jäivät asumaan benjaminilaisten sekaan Jerusalemiin, aina tähän päivään asti. Myöskin Joosefin heimo lähti liikkeelle. Se lähti Peeteliin, ja Herra oli heidän kanssansa ja Joosefin heimo vakoilutti Peeteliä. Kaupungin nimi oli muinoin Luus. Ja vakoilijat näkivät miehen tulevan kaupungista ja sanoivat hänelle, Näytä meille, mistä päästään kaupunkiin, niin me teemme sinulle laupeuden. Niin hän näytti heille, mistä päästiin kaupunkiin. Ja he surmasivat miekan terällä kaupungin asukkaat, mutta sen miehen ja koko hänen sukunsa he päästivät menemään ja se mies meni heettiläisten maahan ja rakensi kaupungin ja antoi sille nimen Luus. Ja sen nimi sillä on vielä tänäkin päivänä. Mutta Manasse ei saanut haltuunsa Petseania ja sen tytärkaupunkeja, ei Taanakia ja sen tytärkaupunkeja, ei Doorin asukkaita ja sen tytärkaupunkeja, ei Jipleamin asukkaita ja sen tytärkaupunkeja, eikä mekkidon asukkaita ja sen tytärkaupunkeja, vaan kaanaanilaisen onnistui jäädä asumaan siihen maahan. Kun Israel sitten voimistui, saattoi se kaanaanilaiset työveron alaisiksi, mutta ei karkoittanut heitä. Efraim ei karkoittanut kaanaanilaisia, jotka asuivat keserissä, ja niin kaanaanilaiset jäävät asumaan sen keskeen keseriin. Sepulon ei karkoittanut Kitronin asukkaita eikä Nahalolin asukkaita, ja niin Kaanaanilaiset jäivät asumaan sen keskeen, mutta joutuivat työveron alaisiksi. Asser ei karkoittanut Akkon asukkaita eikä Siidonin asukkaita, eikä myöskään Ahlapin, Aksipin, Helpan, Afekin ja Rehopin asukkaita. Ja niin Asserilaiset joutuivat asumaan maan asukkaiden Kaanaanilaisten keskeen koska eivät karkoittaneet heitä. Naftali ei karkottanut Pessemeksen asukkaita eikä Peet Anatin asukkaita ja joutui niin asumaan maan asukkaiden kaananilaisten keskeen. Mutta Peet Semeksi ja Peet Anatin asukkaat joutuivat heille työveron alaisiksi. Amorilaiset tunkivat daanilaiset vuoristoon, sillä he eivät sallineet heidän laskeutua tasangolle. Ja amorilaisen onnistui jäädä asumaan Harherekseen, Aijaloniin ja Salpimiin, mutta Joosefin heimon käsi kävi heille raskaaksi, ja he joutuivat työveron alaisiksi. Ja amorilaisen alue ulottui skorpionisolasta Seelasta ylöspäin. Kappale kaksi. Ja Herran enkeli tuli kilkalista ylös pookimiin. Ja hän sanoi, minä johdatin teidät Egyptistä ja toin teidät maahan, jonka minä valalla vannoin oli luvannut teidän isillenne. Ja sanoin, minä en riko liittoani teidän kanssanne ikinä. Te taas, älkää tehkö liittoa tämän maan asukasten kanssa, vaan kukistakaa heidän alttarinsa. Mutta te ette ole kuulleet minun ääntäni. Mitä olettekaan tehneet? Niinpä minä nyt sanon teille. Minä en karkoita heitä teidän tieltänne, vaan heistä tulee teille ahdistajat, ja heidän Jumalansa tulevat teille ansaksi. Ja kun Herran enkeli oli puhunut nämä sanat kaikille israelilaisille, korotti kansa äänensä ja itki, ja he antoivat sille paikalle nimen Pookim, ja he uhrasivat siinä Herralle. Kun Joosua oli päästänyt kansan menemään, menivät israelilaiset kukin osallensa, ottaakseen maan omaksensa. Ja kansa palveli Herraa Joosuan koko elinajan ja niiden vanhinten koko elinajan, jotka elivät vielä kauan Joosua jälkeen ja jotka olivat nähneet kaikki ne suuret teot, jotka Herra oli Israelille tehnyt. Mutta Herran palvelija Joosua, Nuunin poika, kuoli 110 vuoden vanhana. Ja he hautasivat hänet hänen perintöosansa alueelle Timnat Herekseen, Efraimin vuoristoon, pohjoispuolelle Kaasvuorta. Ja kun koko sekin sukupolvi oli tullut kootuksi isiensä tykö, nousi heidän jälkeensä toinen sukupolvi, joka ei tuntenut Herraa eikä niitä tekoja, jotka hän oli Israelille tehnyt. Niin israelilaiset tekivät sitä, mikä oli pahaa Herran silmissä, ja palvelivat paaleja ja hylkäsivät Herran isiensä Jumalan, joka oli vienyt heidät pois Egyptin maasta, ja lähtivät kulkemaan muiden jumalien jäljessä, niiden kansojen jumalien, jotka asuivat Herran ympärillänsä, kumarsivat niitä ja vihoittivat Herran. Mutta kun he hylkäsivät Herran ja palvelivat paalia ja astarteja, niin Herran viha syttyi Israelia kohtaan, ja hän antoi heidät ryöstäjien käsiin, jotka ryöstivät heitä ja myi heidät heidän ympärillään asuvien vihollisten käsiin, niin etteivät he enää voineet kestää vihollistensa edessä. Mihin ikinä he lähtivätkin, oli Herran käsi heitä vastaan, tuottaen onnettomuutta, niin kuin Herra oli puhunut, ja niin kuin Herra oli heille vannonut. Ja niin he joutuivat suureen ahdinkoon. Silloin Herra herätti tuomareita, jotka pelastivat heidät Herän ryöstäjänsä käsistä. Mutta he eivät totelleet tuomareitansakaan, vaan kulkivat haureudessa muiden jumalien jäljessä ja kumarsivat niitä. Pian he poikkesivat siltä tieltä, jota heidän isänsä Herran käskyjä totellen olivat kulkeneet. He eivät tehneet niin. Kun siis Herra herätti heille tuomareita, niin Herra oli tuomarin kanssa ja pelasti heidät heidän vihollistansa käsistä niin kauaksi aikaa kuin tuomari eli. Sillä Herran tuli sääli, kun he voihkivat sortajansa ja vaivaajansa käsissä. Mutta kun tuomari kuoli, vaelsivat he jälleen kelvottomasti, vielä pahemmin kuin heidän isänsä, kulkien muiden jumalien jäljessä. Palvele ja kumartaen niitä. He eivät lakaneet teoistansa, eivätkä paatuneesta vaelluksestansa. Niin Herra viha syttyi Israelia kohtaan, ja hän sanoi, Koska tämä kansa on rikkonut minun liittoni, jonka minä sääsin heidän isillensä, eivätkä he ole kuulleet minun ääntäni, niin en minäkään enää karkoita heidän tieltänsä ainoa takaan niistä kansoista, jotka Joosua kuollessaan jätti jäljelle. Minä tahdon näin, heidän kauttansa koetella Israelia. Noudattavatko he Herran tietä ja vaeltavatko sitä, niin kuin hänen isänsä tekivät, vai eivätkö? Niin Herra jätti nämä kansat paikoilleen, karkoittamatta niitä heti kohta. Hän ei antanut niitä Joosuan käsiin. Kappale Kolme. Nämä ovat ne kansat, jotka Herra jätti paikoilleen koetellakseen niiden kautta Israelia. Kaikkia niitä, jotka eivät olleet kokeneet mitään kaikista Kaanaanin sodista. Hän jätti ne ainoastaan sitä varten, että israelilaisten sukupolvet saisivat kokea sotaa, hänen opettaessaan heitä sotimaan. Kuitenkin ainoastaan niitä, jotka eivät ennestään olleet sotaa kokeneet filistialaisten viisi ruhtinasta, ja kaikki kaanaanilaiset ja siidonilaiset ja hiviläiset, jotka asuvat Lipanonin vuoristossa, Palhermonin vuoresta siihen saakka, mistä mennään Hamatiin. Nämä jäivät, että hän niiden kautta koettelisi Israelia saadakseen tietää, tottelisivatko he Herran käskyjä, jotka hän Mooseksen kautta oli antanut heidän isillensä. Israelilaiset asuivat siis kaananilaisten, heettiläisten, amorilaisten, persiläisten, hivviläisten ja jebusilaisten keskellä, ja he ottivat heidän tyttäriensä vaimoikseen, ja antoivat omia tyttäriensä heidän pojilleensa ja palvelivat heidän jumaliansa. Näin israelilaiset tekivät sitä, mikä oli pahaa Herran silmissä, ja unhottivat Herran, Jumalansa, ja palvelivat paaleja ja aseroita. Silloin Herran viha syttyi Israelia kohtaan, ja hän myi heidät Kuusan risataimin Mesopotamian kuninkaan käsiin. Ja israelilaiset palvelivat Kuusan risataimia kahdeksan vuotta. Mutta israelilaiset huusivat Herraa, ja Herra herätti israelilaisille vapauttajan, joka heidät vapautti. Otnielin, Keenaan, Kaalepin nuoremman veljen pojan. Ja Herran henki tuli häneen, ja hän oli tuomarina Israelissa. Hän lähti sotaan, ja Herra antoi Kuusan risataimin Aramin kuninkaan hänen käsiinsä, ja Kuusan risataim sai tuntea hänen kätensä voimaa. Ja maassa oli rauha neljäkymmentä vuotta, sitten Otniel, Genaan poika, kuoli. Mutta israelilaiset tekivät jälleen sitä, mikä oli pahaa Herran silmissä. Silloin Herra vahvisti Eklonin, Muapin kuninkaan, Israelia väkevämmäksi, koska he tekivät sitä, mikä oli pahaa Herran silmissä. Ja tämä kokosi luoksessa ammonilaiset ja amalikilaiset, lähti liikkeelle ja voitti Israelin, ja he valtasivat palmukaupungin. Ja israelilaiset palvelivat Eklonia, muapilaisten kuningasta, 18 vuotta ja israelilaiset huusivat Herraa, ja Herra herätti heille vapauttajan, Benjaminilaisen Ehudin, Keeran pojan, vasenkätisen miehen. Kun israelilaiset lähettivät hänet viemään veroa Eklonille, Muapin kuninkaalle, niin Ehud teki itsellensä kaksiteräisen miekan, jalan pituisen, ja sitoi sen takkinsa alle oikealle kupeelleen ja hän toi veron Eklonille, Muapin kuninkaalle, mutta Eklon oli hyvin lihava mies. Kun hän oli saanut tuoduksi veron, saattoi hän väen, joka oli verolahjoja kantanut, matkalle. Mutta itse hän kääntyi takaisin kilkali luona olevelta Jumalan kuvilta ja käski sanoa, Minulla on salaista asiaa sinulle, kuningas. Niin tämä sanoi, Hiljaa! Ja kaikki jotka seisoivat hänen luonaan menivät hänen luotaan ulos kun Ehud oli tullut hänen luoksensa hänen istuessaan yksin viileässä yläsalissaan sanoi Ehud minulla on sinulle sana jumalalta silloin hän nousi istuimeltaan mutta Ehud ojensi vasemman kätensä ja tempaisi miekan oikealta kupeltaan ja pisti sen hänen vatsaansa niin että kahvakin meni sisään terän mukana ja terä upposi kokonaan ihraan, sillä hän ei vetänyt ulos miekkaa hänen vatsastaan. Sitten hän meni ulos laakealle katolle. Kun Ehud oli tullut pylväs käytävään, sulki hän yläsalin ovet jälkeensä ja lukitsi ne. Hänen mentyään tulivat kuninkaan palvelijat, ja kun he näkivät, että yläsalin ovet olivat lukitut, niin he ajattelivat, varmaankin hän on tarpeellaan viileässä kammiossa. Sitten he odottivat kyllästyksiin asti, mutta kun hän ei sittenkään avannut yläsalin ovia, ottivat he avaimen ja avasivat itse. Ja katso, heidän herransa makasi kuolleena lattialla. Mutta ehut oli paennut heidän vitkastellessaan. Hän oli jo päässyt jumalankuvien ohi ja pakeni seiraan. Ja sinne tultuaan hän puhalsi pasuunaan Efraimin vuoristossa – Silloin israelilaiset laskeutuvat hänen kanssaan vuoristosta ja hän heidän etunenässään. Ja hän sanoi heille, seuratkaa minua, sillä Herra antaa teidän vihollisenne muopilaiset teidän käsiinne. Silloin he laskeutuivat hänen jäljissään alas, valtasivat muopilaisten tieltä Jordanin kahlauspaikat, eivätkä päästäneet ketään yli. Ja he voittivat silloin Moabin lähes 10 000 miestä, kaikki voimakkaita ja sotakuntoisia miehiä, eikä ainoakaan päässyt pakoon. Niin täytyi Moabi silloin nöyrtyä Israelin käden alle, ja maassa oli rauha 80 vuotta. Hänen jälkeensä tuli Samkar, Anatin poika. Hän surmasi filistealaisia 600 miestä häränpistimellä hänkin vapautti Israelin. Kappale neljä. Mutta Ehudin kuoltua israelilaiset tekivät jälleen sitä, mikä oli pahaa Herran silmissä. Silloin Herra myi heidät Jaapinin, Kaanaanin kuninkaan käsiin, joka hallitsi Haasorissa. Hänen sotapäällikkönsä oli Siisera, joka asui Haroset Kojimissa – ja israelilaiset huusivat Herraa, sillä Siiseralla oli yhdeksät sarat raudoitetut sotavaunut, ja hän sorti ankarasti israelilaisia kaksikymmentä vuotta. Mutta Deborah, naisprofeetta, Lappidotin vaimo, oli siihen aikaan tuomarina Israelissa. Hänen oli tapana istua Deporan palmun alla, Raaman ja Peetelin välillä, Efraimin vuoristossa, ja israelilaiset menivät hänen luoksensa oikeutta saamaan. Hän lähetti kutsumaan Paarakin, Abinoamin pojan, Naftali Kedeksestä, ja hän sanoi hänelle, Näin käskee Herra, Israelin Jumala, lähde ja mene taaporin vuorelle, ja ota mukaasi kymmenen tuhatta miestä, naftalilaisia ja sepulonilaisia, ja minä tuon sinun luoksesi Kiisonin purolle, Siisadan, ja sota sotapäällikön, sotavaunuineen ja laumoineen, ja annan hänet sinun käsisi. Niin Paarak sanoi hänelle, jos sinä lähdet minun kanssani, niin minäkin lähden, mutta jos sinä et lähde minun kanssani, niin en minäkään lähde. Hän vastasi, minä lähden sinun kanssasi, mutta kunnia siitä retkestä, jolle lähdet, ei tule sinulle, vaan Herra myyvä siiserän naisen käsiin. Niin Deborah nousi ja lähti Paarakin kanssa kedekseen. Silloin Paarak kutsui Hepulonin ja Naftalin koolle kedekseen. Kymmenen tuhatta miestä seurasi häntä ja Depora lähti hänen kanssaan. Mutta keeniläinen Heper oli eronnut geeniläisistä, Hopapin, Mooseksen Apen jälkeläisistä, ja hän oli telttaansa pystytellen tullut aina Saanaimin tammelle asti, joka on Kedeksen luona. Kun Siiseralle ilmoitettiin, että Paarak, Apinoamin poika, oli noussut Taaporin vuorelle, niin Siisera kutsui koolle kaikki sotavaununsa, yhdeksät sarat raudoitetut sotavaunut, ja kaiken väen, mikä hänellä oli, haroset koojimista Kiisonin purolle. Silloin Depora sanoi Paarakille, Nouse, sillä tämä on se päivä, jona Herra antaa Siisiran sinun käsisi. Onhan Herra lähtenyt sinun edelläsi. Niin Paarak laskeutui taapurin vuorelta ja kymmenen tuhatta miestä hänen jäljessään. Ja Herra saattoi Paarakin miekan terän edessä hämminkin Siiseran ja kaikki hänen sotavaununsa ja koko hänen joukkonsa. Ja Siisera Astui alas vaunuista ja pakeni jalkaisin. Mutta Paarak ajoi takaa sotavaunuja ja sotajoukkoa Haroset-Kojemiin saakka. Ja koko Siisera-joukko kaatui miekan terään, ei ainoakaan pelastunut. Mutta Siisera oli painut jalkaisin Jaelin, geeniläisen Heperin vaimon teltalle, sillä Jaapinin, Haasorin kuninkaan ja geeniläisen Heperin perheen välillä oli rauha. Ja Jael meni Siseraa vastaan ja sanoi hänelle, Poikkea herrani, poikia minun luokseni, älä pelkää. Ja hän poikkesi hänen luoksensa telttaan, ja hän peitti hänet peitteellä. Ja hän sanoi hänelle, Anna minulle vähän vettä juodakseni, sillä minun on jano. Niin hän avasi maito leilin ja antoi hänen juoda ja peitti hänet. Ja hän sanoi hänelle, Asetu teltan ovelle, ja jos joku tulee ja kysyy sinulta ja sanoo, onko täällä ketään, niin vastaa, ei hihi ole. Mutta Jael, Heberin vaimo, tempasi teltta varnan, otti vasaran käteensä, hiipi hänen luoksensa ja löi varnan hänen ohimoonsa, niin että se tunkeutui aina maahan asti. Hän oli näet väsymyksestä vaikunut sikeään uneen, ja hän kuoli. Ja katso, Silloin Paarak tuli ajaen siis ratakaa, ja Jael meni häntä vastaan ja sanoi hänelle, Tule, minä näytän sinulle miehen, jota etsi. Ja hän tuli hänen luoksensa ja katso, Siisera makasi kuolleena vaarna ohimossaan. Näin Jumala sinä päivänä nöyryytti Jaapinin Kaanaanin kuninkaan israelilaisten edessä – ja israelilaisten käsi painoi yhä raskaammin Jaapinia, Kaanaanin kuningasta, kunnes he tuhosivat Jaapinin, Kaanaanin kuninkaan.